Virpi Sarasvuo aloitti aurinkosähköajatuksen oivalluttamisen miehelleen Jarille hyvissä ajoin jo vuosia ennen kuin Sarasvuon perheeseen lopulta tuli aurinkovoimala. Niin, no, mä oon ehkä oppinut sen, että se pitää aloittaa hyvissä ajoin, jotta hän voi itse keksiä sen. Kesti 10 vuotta ymmärtää, että apua voi pyytää auringolta. Tämä elokuva voi olla hyödyllistä katsoa, jos harkitset aurinkovoimalan hankkimista, mutta et ehkä ole vielä päättänyt, keneltä haluaisit omasi ostaa. Elokuvan katsottuasi tiedät, voisiko Pokas mahdollisesti olla sinulle sopiva toimittaja. Meille on tarjottu aikaisemmin tietenkin vastaavaa ratkaisua, mutta ei mun luottamus riittänyt siihen. Minä luotin siis Samuli Niskaseen ja hänen porukkaan, ja se osoittautui oikeaksi ratkaisuksi. Vaikka Jari näin jälkikäteen kertoo luottamuksestaan, paljastaa Samuli Niskanen, että suhteen ensiaskeleet olivat rakennusalaan liittyvien ennakkoasenteiden värittämät. Jari oli sitä mieltä, että kaikkialan toimet aika paskoja ja alittaa hänen odotukset niin kuin suhteessa kaikkeen turvallisuuteen ja asennuksen laatuun ja koko järjestelmän toimivuuteen. Se oli se hänen ajatus silloin ennen kuin homma lähti. Niin, mulla oli toimialaan liittyviä ennakkoluuloja. On edelleen. Se ei ole muuttunut miksikään. Mutta Samuli Niskanen ja hänen pokasporukkansa on se säännön vahvistava poikkeus. Vuonna 2022 Pokas teki 1174 aurinkovoimalla kauppaa ja asennusta. Yksi todiste työn laadusta lienee, että asiakkaat suosittelevat Pokasia muillekin. Mulla on omat niinku parhaat ehkä just asiakastapaamiset tulee just sitä kautta, että mä käyn siellä niin sanotulla kakkoskäynnillä. Eli mä menen katsomaan asiakkaalle, mitä se on tuottanut. Niin parhaimmillaan siellä, että hei, tuossa on naapurin pariskunta miettinyt kanssa asiaa. Jos haluat, niin sielläkin voisi käydä jutulla. Ja sitä kautta sitten, jos sieltä saa, niin silloin tietää, että nyt mä oon tehnyt hyvin työni. Olen suositellut, koska se päänsäryn määrä oli niin mitätä. Se on mulle iso asia. Ja toinen iso asia on se, että sitten kun se paneelisto, meillä 106 kappaletta, noin 2-4 paneeleja, kun se on asennettu ja inverterit hyrrää, niin silti tulee kysymyksiä ja siis on opiskeltava. Ja sitten sinne voi soittaa ja ne on ihan yhtä ilahtuneita kuin kaupasta. Ne on yhtä ilahtuneita siitä, että sen asennuksen jälkeenkin asiakas saa vielä enemmän sitä, mistä maksoi. Eli olen suositellut, koska se huolenpito ei pääty siihen, että on saatu inverteri päälle. Teillä on se puhelinsovellus. Niin. Niin siellähän on semmoinen kohta kuin punainen kohta, kuin hälytykset, alarm. Niin okay. Sehän näyttää sitten, jos sinne tulee joku vikakoodi tai joku, niin sehän näyttää sen siinä puhelimella. Okei, okay. Ei ole tullut vielä koskaan. Joo, ei ole tullut, joo, mutta se, jos siellä olisi joku vaikka, että jännitteet heittelee tai siellä on suuria eroja jännitteessä tai näissä, niin se näyttäisi tuossa sovelluksella itse asiassa sen. Simo on pannut merkille seikan, jonka vuoksi vertaileva asiakas valitsee juuri Pokasin. Monta kertaa kun on tuolla ihmisten luona ja siellä on vaikka tarjouskauppakilpailu. Eli siellä on sellainen tilanne, että siellä saattaa olla 3-8 eri tarjousta. Ja mehän ollaan yksi siellä meressä sitten tietenkin mukana siinä. Niin aika monesti on huomannut itse, että me erotutaan siinä, että meillä on joka ikinen kerta, se katsotaan siinä suoraan se asennuspäivä. Eli meillä ei jää koskaan roikkumaan. Me katsotaan suoraan ne päivät. Ne saadaan stemmaamaan siinä suoraan sitten isäntävään kanssa. Komea kirsikkapuu siinä. Oh. Tämähän on oikein hyvin. Simolla on metallialan koulutus ja korkean paikan kammo. Isäni oli kattopeltiseppä, mikä piti tulla musta. Mutta Helsingin katto yllä tuntui aika korkealta. En jäänyt niihin hommiin sitten. Mutta tykkään mennä sinne ihmisten, että noin omakotitalojen katot, niin sinne on mukava mennä. Kyllä. Selkeä nosturipaikka tämäkin sitten, on, että on se niin kuin nosturi otettava tyrkkä kattokulma ja sitten että saadaan ne paneelit fiksusti tuotu katolle. On. Paljon pieniä tekijöitä, mitkä niin kuin vaan sitten paikan päällä niin kuin selviää rahti. Pokasin palvelu sopii sellaiselle, joka haluaa mahdollisimman tarkan ja henkilökohtaisen näkemyksen siitä, miten tulevat aurinkopaneelit asettuisivat katolle.
Tarpeen tullen myyjä kipaisee korkeuksiin mallaamaan paneelien tuottavinta sijoittelua. Siinä voi konkreettisesti näyttää, että miten nämä tulee tähän mittanauhan kanssa tosissaan. Että nehän katsotaan ne kohteet. Sä voit katsoa Google Mapsista sen, että mitä se talo on siellä. Mutta sitten miten poikkeaa meidänkin firma aika monesta firmasta on se, että me aina menee edustaja paikalle ja räätälöidään nimenomaan sinne. Sinne ei vaan roiskasta, että sullahan mahtuu tänne 30 paneeliin katolle, vaan se katsotaan, että paljon se kulutus on ja onko se niitä varjostumia. Tästä näkyy auringon nousu- ja laskuajat ja mihinkä kelloaikaan, mistä aurinko paistaa. Pokaslaiset tekevät työtään ihmisten kodeissa, pyhässä paikassa, jossa vaaditaan erityistä pelisilmää. Niillä on vanhan maailman käytöstavat. Et aamulla 7.30 ovikello soi ja sitten siellä on kolme tällaista vanhan liiton ihmistä, tämmöistä vahvaa oikeaa miestä. Ja he hyvin kohteellisesti sanovat, että olemme saapuneet tontillenne. Aloitamme päivän työt. Sitten he tekevät päivän työt ja mä useankin kerran keitin heille kahvit, joista he kovasti kiittivät, mutta eivät kajonneet kahveihin. Koska työtä tehdään silloin, kun on valoisaa. Asennus oli siis marraskuussa, lähellä joulukuuta. Ei ollut aikaa pitää kahvipausseja. Kun päivä päättyi, ovikello soi taas. He sanoivat, että päivän työt on tehty, poistumme tontilta, tulemme huomenna 7.30. Tiedätkö, mä rakastan semmoista touhua. Asentilla saattaa olla niin kuin viikossa 5 erilaista kotia, missä ne on töissä. Ja siellä on 5 erilaista tilannetta, 5 erilaista perhettä ja erilaisia tilanteita. Niin kyllä me aina lähtökohtaisesti mennään niin asiakkaan kotiin, kun sinne kuuluu mennä. Ja sitten mikä asentajan merkitys on meidän koko organisaation niin kuin eteenpäin menemiselle ja asiakastyytyväisyydelle, niin se on ihan olennainen asia. Ja sitten taas, no kuka ei haluaisi niin kuin mukavaa asentaa kotiin. Että voisi tulla vaikka joka päivä käymään, että kyllähän silloin asennuspäivänä varsinkin, niin voi sanoa, että ei käynyt ihan hirveän hyvä tuuri sen kelin suhteen, että silloin tuli ensi lumi just silloin marraskuussa ja oli kyllä todella karut olosuhteet, kun kaverit painoi tuolla katolla suurin piirtein yötä päivää lamput päässä ja minkäänlaista häiriötä heistä ei ollut, että ihan superkohteliaita ja huomioi kaiken erittäin hyvin, että eivät ole tiellä, kun autolla pitää päästä lähtemään ja ihan mieletön porukka. Palautteen perusteella Sarasvuon kodissa asentajien toiminnasta oli vain vähän huomautettavaa. Virpi sanoi, että asentajat käveli kyllä ja meillä oli sille, että niillä on inverteri tuolla kellarissa ja siinä on semmoisen ulkoimen takana, niin että sinne jäi vähän pikkusen vettä lattialle silloin, kun asentajat oli kävellyt siitä useamman kerran. Mutta se oli semmoinen asia, mikä niinku selkeästi jäi vähän mietittää siinä, että olisiko se voinut niinku maton vetästä siihen, niin olisi mennyt paremmin, mutta se oli ehkä semmoinen niinku selkeä palaute, mikä se tuli. Kyllä sitä opittavaa vielä on, mutta se etu on, kun se asenne on niin avoin. Mä oon tottunut tällä toimialalla, että kun jotain menee pieleen, niin refleksinomaisesti valehdellaan ja väistetään vastuut. Näillä on päinvastoin. Eli hehän oppivat valtavan nopeasti sen takia, että kaikki mahdolliset ongelmat ne kohdataan ja niihin haetaan ratkaisua. Ja tämä asenne johtaa myös siihen, että eräänä päivänä se on aivan ylivoimaista se aurinkosähköosaaminen. Ihmisten kotona työskentely vaatii mukautumista myös myyjiltä. Usein kauppojen hieromisen yhteydessä keskustelun aiheena on sähkölaskun pienentämisen lisäksi isäntäväen muukin elämä. Erään kerran Turun seudulla neuvottelu karaokea intohimoisesti harrastavan asiakkaan kanssa sisälsi myös laulunäytteen Tuomolta ja myyjä Ristolta. Päivänsäden menninkäinen oli tämä laulu, mikä sitten laulettiin Riston kanssa. Ja ostopäätös vaatii asiakkaalta perusteellista harkintaa. Kerran pimeänä perjantai-iltana Tuomo ja myyjä Martin odottelivat kuumissa olosuhteissa asiakkaan päätöksen kypsymistä. Sitten isäntä ehdotti meille, että hei, että tehdäänkö pojat sillä lailla, että menkähän tekemään saunassa, että me sillä aikaa vaimon kanssa neuvotella ja keskustella tästä asiasta. Ja ei mitään, Martinin kanssa mentiin saunaan ja saunottiin hyvin ja tultiin portoilta takaisin, kun oltiin saunattu. Ja siellä oli viimeisen päälle iltapalat ja voileivät sitten tehty meidän valmiiksi. Ja sitten me siitä ehkä vähän ajattelin, että okei, että ehkä tässä kauppoihin ollaan pääsemässä. Ja
Aurinkovoimala on oiva tapa parantaa kodin energiatehokkuutta. Myös Pokasin muut tuotteet, latausasemat, ilmalämpöpumput sekä ovet ja ikkunat tukevat osaltaan energiasäästöjä. Mitä sillä hyötyy, että jos sulla on niinku optimoidaan kulutuksia ja kaikki, jos on esimerkiksi ikkunat falskaa tai ovet, niin se on niinku edelleenkin tärkeä energiatuote meille. Eräs Markuksen asiakas asui 60-luvun sähkölämmitteisessä omakotitalossa ja halusi pienentää energiakustannuksia aurinkopaneeleilla. No mähän menin sitten käymään siellä ja huomasin, että tämä hänen talonsa oli oikeastaan ihan täysin metsän keskellä, että sinne ei aurinko paistanut. Mutta sitten siinä oli niin, että siellä oli kaksinkertaiset ikkunat, eli kaksi niinku lasia vaan siinä niinku ikkunassa. Ja siinä tuli sitten joutua asiakkaalle sanomaan, että niinku aurinkopaneet ei kannata laittaa, mutta teidän kohdalla ehkä, jos niinku energia-asioita mietitte, niin paras juttu, että pistetään ilmalämpöpumppu teille ja sitten uusitaan nämä kaksinkertaiset ikkunat, vaihdetaan nykyajan lämpöikkunoihin. Niin se oli itse asiassa heillä sitten se heille paras niinku energiaremontti. Aurinkovoimalla asioihin vihkiytymätön saattaa pohtia, paljonko omilla paneeleilla voi tuottaa sähköä. Nyrkkisääntönä menee niin, että yleensä niin semmoisen kolmasosan vuoden kulutuksesta pystytään itse tuottamaan järkevästi. Eli jos sulla menee se 10 000 kilowattia sähköä, niin sieltä se 3-4 000 kilowattia pystytään niin kuin sillä kohtuun järkevästi itselle tuottamaan. Oman sähköntuotannon aloittaminen muuttaa sähkölaitteiden käyttötottumuksia yösähköstä päiväsaikaan. Sellaisina päivinä, kun on paljon tuotantoa ja on ollut mahdollista, että on ollut kotona, niin kyllä mä oon alkanut niitä niin kuin tehokkaimpia tuotantopiikkejä käyttämään vaikka pyykinpesemiseen tai astianpesukoneen käyttämiseen tai sitten parhaimmillaan tietysti meidän sähköauton lataamiseen. Hei, kattokaa, meidän inverteri on päällä. Voisiko Virpi luennoitsijana vähän näyttää, miten se toimii? No, mä tiedän sen verran, että kun siinä palaa vihreä lehti, niin kaikki on hyvin. Eikö se riitä? Oman sähköntuotannon seuraamisessa on myös jotain hyvin koukuttavaa. Ne on niin kuin hurahtanut siihen seuraamaan sitä tuottoa puhelimesta vähän niin kuin johonkin peliin. Et sitä niin kuin tuijotetaan jatkuvasti. Taas tuli tuon verran. Me kutsumme niitä kilowattitunteja hattivateiksi. Lapsetkin kysyy, että paljon on hattivatteja tullut tänään. Aurinkopaneelit muuttavat rakennuksen ulkonäköä. Lopputulokseen voi vaikuttaa paljon sillä, miten johdotukset vedetään. Eräänä iltana Samulin puhelin soi. Toisessa päässä oli asentaja Henkka, joka halusi kertoa aikaa vievästä ideastaan johtojen piilottamiseksi kunnolla. No se kelasi sitä, että hänen mielestä tämä on niin työläs tapa, mutta tämä on ainut oikea tapa tehdä tämä. Eli silloin se, että sen sijaan, että ollaan 4 kotona, niin oltiinkin 9 kotona illalla ja... se oli ehkä se hinta, mitä maksettiin siitä kohteessa siitä. Tässä se oikeastaan Pokasin laatu näkyy, että ei jätetä mitään näkyviin tänne. Että kaikki pitää olla suojassa asianmukaisesti ja sitten ne on, kestää sen käyttöjä varmasti. Eikä lumi vie mitään mukana, eikä vesi pääse mihinkään semmoiseen paikkaan, mihin se ei kuulu päästä. Joskus myyjä saattaa tehdä virhearvioinnin, esimerkiksi katon kuntoon liittyen. Mullakin on yksi tämmöinen, että mä kuvittelin, että se oli aika hyvässä kunnossa ja isäntä luuli kanssa. Ja me tehtiin kaupat. Kunnes asentajat kun pääsi paikalle, ne huomasi, että siellä ruoteessa oli ollut jotain murtumia. Se oli niin kuin heikko kuntoinen. Niin se peli vihellettiin poikki. Me ei laitettu, peruttiin kauppa. Ei laitettu paneeleita. Asentajat kertoi isännälle, että mikä on tilanne. Eli siinä vaiheessa voidaan laittaa paneelit, jos teette tuon kattohuollon. Että siellä oli, ne ruoteet oli niin heikossa kunnossa. Että tämä on kaikki on just sitä, niin kuin, jos ajatellaan, että tehdään niin kuin firmana kumminkin niin kuin pitkälle vietyä niin kuin paneeliasennusta, niin ei ainuttakaan kohdetta laiteta, jos se näyttää liian riskaa peliltä. Erään kerran myyntikäynnillään Daniel kohtasi asiakaspariskunnan aikuisen tyttären, joka oli tullut seuraamaan vanhempiensa aurinkopaneelineuvottelua. Sitten tämä asiakkaan tytär niin rupesi kyselemaan paneeleihin liittyen monta semmoista teknistä asiaa. Sitten kollegan kanssa ruvettiin miettiä, että hetkinen, että tämä tietää nyt vähän niin kuin normaalia enemmän, että mikä homma tämä niin kuin on. Ja kysyttiin, että miten sä tiedät noin paljon, miten sä osaat kysyä tuommoisia kysymyksiä, se ei paljastanut. Ja sitten loppuvaiheessa
Ennen toki kaupantekoa niin paljastui, että hän on itse asiassa kilpailevassa firmassa töissä. Kuitenkin se lopputulema oli siis se, että kun hänkin oli totta kai tullut kuuntelemaan sillä ajatuksella, että minkälainen tämä meidän pulju on verrattuna siihen, missä hän on itse töissä, niin loppuviimeen tapahtui niin, että he osti paneelit sekä heidän vanhemmat osti paneelit. Ja nyt kuulin justiin tällä viikolla, että miten tyytyväisiä nämä asiakkaat oli ollut ja oli pyytänyt, että tullaan käymään kahvilla. Pitää mennä käymään kahvilla. Niin se on niinku, nuo semmoisia tosi niinku hienoja hetkiä itselle, koska siis siinä tajuaa sen, että nyt on niinku ehkä onnistunut tässä hommassa, mitä tekee. Pokas kehittää älykkäitä digitaalisia työkaluja, jotka auttavat aurinkovoimalan omistajaa saamaan mahdollisimman suuren hyödyn hankinnastaan. Silloin kun me ei käytetä, niin se myydään verkkoon, ja silloin kun se on fiksumpi käyttää itse, se käyttää esimerkiksi lämmittää lämminvesivaraa ja lataa sähköauton akuun. Toimii aina sille, mikä sille kiinteistölle on fiksuinta sillä hetkellä. Aurinkopaneelialalla vallitsee tällä hetkellä ostajalle otollinen tilanne. Nyt on hyvä tilanne, kun on niin paljon toimijoita, että jokaiselle riittää se oma vaihtoehto. Meidän ei ole tarkoitus pystyä niin kuin vaikuttamaan kaikkiin ja olemaan kaikille se oikea vaihtoehto, vaan niille, jotka haluaa sen laadukkaan, helpon, toimitusvarman ratkaisun. Se on parempi valita sellainen kumppani, joka tekee sillä riittävästi katetta, että asiakkaan puhelut kiinnostaa myös sen jälkeen, kun lasku on maksettu. Yrittäjä Samuli myöntää, että tyytyväiset asiakkaat luovat paineita onnistua myös seuraavassa keikassa. Painethan pitää meidät pystyssä, että jos meillä olisi painetta sisältä tai ulkoilta, niin eihän koko pokas olisi olemassa. Että kyllä mä uskon, että meidän organisaation elä on parhaimmillaan pikkupaineessa. Tietenkään en pysty puhumaan kuin omasta puolesta, mutta aina sillä tarkoittaa, että tekee sen oman työn niin hyvin, että se poikii enemmänkin sitä naapurustoa siihen kuin että sen jälkeen ei tarvitse tänne koko kaupunkiin tulla.